Päivää, päivää kaikille, ja meikäläinen on tässä kohta laittamassa kahvia tulille, ja sellaista kahvia tulille. Laittelen kahvia tulille tästä justiin, ja katson tästä nyt nopeasti, täällä on jotain juttua. Aha. Pitää katsoa. Joo, niin, aina taas kahvia tulille tosta. Nyt sitten kahvia tulille, niin katsotaan sitten. Nyt mulla on tällaiset kännykän kuoret käytössä. Kahvista kännykkäkuoret, mutta katsotaan nyt sitten, että kahvi laitetaan nyt tulille. Nyt toi kahvi tulille tosta, niin saadaan kahvit ja sitten äkkiä kahvit tulille ja tietokone tulille, niin päästään pelaan. Päästään äkkiä pelaan sitten, kun mä tästä nopeasti saan vaan tän homman pyörimään tästä nytten. Niin. Kun joku kyselikin tuossa justiin, että koska jatkuu Silent Hill remasteri, niin mä ajattelin, että se voisi kohta, varmaan kohta Jesh, saatana kun ei saa paitaa pois. Tän kanssa on, oi että kun ei tää lähes sääkutti. Jos ei olisi läskiä näin pirusti, niin lähtisi paidakin paremmin pois päältä. Kun tuntuu, että ei saa melkein pitkähästä paitaa pois päältä, kun ei se vaan lähe, kun on läskiä niin, että lähtee. Mutta jos on vähän, niin kuin lähtisi kun luikaus paidat pois, se olisi luikaus, mutta kun ei se vaan lähe, kun on läskiä, niin ei se lähe. Takkuaa niin, että lähtee näiden paksujen huppareiden kanssa. Mutta joo. Mä pistän nyt noi kahvit tulille, niin saan kahvia tosta, niin päästään sitten luikauttaan pelit tulille, niin pistetään säkkiä noi kahvit kiehauttaen, niin voidaan luikattaa pelit tulille. Hetkeksi pelit tulille tai katsoa sitä, että mitä siinä pelissä on, niin luikataan noi kahvit sitten tulille tosta. Joo. Yksi. Kaksi. Kolmea. Noin. Nyt on juotu taas juhlamokkakahvi. Taas on juotu juhlamokkakahvi. On juotu juhlamokka ja sitten on juotu Arvid Nordqvisti näin. Näin. Ja täältä juhlamokka taas lähtee juokimaan. Nyt lähtee juonniksi taas juhlamokka. Noin, juhlamokka lähtee taas juontimaan nyt sitten. Juodaan juhlamokka tosta sitten ja näin. Kahdeksan ja kerta kielon päälle tosta. Vähän kahvia kerta kielon päälle tosta. Saada. Oi, kun se nyt. Oi, piru, kun se nyt pomppaa kahvia tohon pöydälle. Niin, että lähtee. Perhana. Oh.
Perkele. No ei voi mitään, sellaista se on, kun sottaa niin saatanasti. Näin se menee. Ja sit on, on lattialakista kahvia aika lailla saatanasti. Tarpeeksi on lattialakin kahvia, että se kyllä vähän... Sitä kahvia ei saisi mennä yhtään yli, ei saisi mennä miekkään pöydille, kun se on niin kallista se kahvi. Kaikki pitää saada juodakseen. Tostakin meni hukkaan nyt kahvia jonkun verran. Näin se menee. Ja sitten tänne näin. Täällä olisi teetä. Sinne vaan. Sinne vaan sitten ne. Saadaan kahvit tulille. Niin. Ja tää on kyllä aika... Tää on suunnitteluvirhe. Tässä on paska suunnitteluvirhe. Tää on tehty yhtenäisestä muovista tämä. Ja tää kusee, välillä se kusee täältä. Sitten se tulee tän kautta tänne, kun kaataa, niin tää lähtee varuttaan täältä. Sitten kun kaataa, niin se lähtee varuttaan täältäkin. Niin tää on tosi huono suunnittelu tässä. Tässä kupissa on huono suunnittelu. Tässä on suunnittelu ollut, ei ole suunnittelu osannut suunnitella tota. Tätä ei ole osattu suunnitella sillä, että se ei valuisi tästä nokkaa pitkin tänne, tai sitten se ei valuisi täältä tätä pitkin. Valuttaa, kun sä kaadat tätä vettä, niin sen ei pitäisi lähteä valuttaa se tänne tätä niin kuin päällipintaa pitkin tonne ja valuttaa tonne joka paikkaan sitä vettä. Suunnitteluvirhe. Se on suunnitteluvirhe se. Näin se on. Kun on suunniteltu niin surkeasti, niin sille ei voi mitään. Kahvipannussa on sama juttu, että jos sulla on se päällikansi siinä kahvipannussa päällä, pikkusenkin se on siinä päällä, että sä lähdet kaataa, niin sit sehän rupee valuttaa sitä kahvipannua pitkin, sitä kahvia, ja kahvit on pöydällä, kun se kusettaa, niin se niin kuin pissaa alleen, mutta sitten kun sitä kahvipannun kantta nostaa ylös, niin se ei valuta sitä kahvia mihinkään, kun sitä kaataa. Silloin se toimii näppärästi. Nyt joo, semmoinen tapaus, mutta ei siitä oteta ressiä siitä asiasta. Mutta mä nyt laitan ne kahvit tulille ja pistän tietokoneet äkkiä tulille ja tämän videon eteenpäin. Niin näin se menee. Ei muuta kuin hyvää päivänjatkoa kaikille. Ja sillä mennään. Nyt saadaan tuoreet kahvit ja päästään sitten hetkeksi luikauttaan pelit tulille. Näin se menee. Hetkeksi pelit tulille. Näin se menee. Kyllä kahvia täytyy olla. Mut joo, tämmöstä sitten ja... Ai niin. Luikautetaan tästä toi yksi juttu eteenpäin. No ja tosta OK menoksi. Kohta lähtee.
Noin, sinne meni. Mikäs sinne meni? Kasvispizza! No se menee kasvispizza naamariin. Olemme tänään syöneet kasvispizzan naamariin. Olemme tänään syöneet ihan täysin kasvispizza se oli. Joo, huomenna meillä olisi sitten mitä me voitais ottaa naamariin huomenna niin. Täysin kasvis tällainen. Jalostajan samenttinen kantarellikeitto. Kasvista on huomenna tiedossa. Ei luikauteta mitään lihatuotteita naamariin. Ei kanatuotteita, ei kalatuotteita, ei lihapulatuotteita, ei mitään lihatuotteita. Huomenna vedetä naamariin, vaikka huomenna on. Kuukausi vaihtuu. Vaikka kuukausi huomenna vaihtuu, niin silti me ei vedetä lihatuotteita naamariin, että naparuskaa. Huomenna olisi Tapolan mustamakkara buffettipäivä, mutta ei en ole menossa syömään buffettia. Ei olla menossa buffetille. Ai että on hyvää. Yksi parhaita, mistä mä tiedän, tää on helkati hyvä. Suosittelen maistaa. Kyllä menee jatkoon. On hyvää. Loistavaa. Suosittelen maistaan tällaista herkkua. On tää vaan niin hyvää. Hedelmä vanilja kiisseli. Ai että. Kyllä vielä kielen mennessä. Ja on bileet kielen päällä. Oi että sinne meni. Hedelmä vanilja kiisseli. Se oli jälkkäri, jälkiruoka. Se oli jälkkäri. Mutta nyt äkkiä luikauttaa tietokone tunnille, että saadaan videokin laittaa eteenpäin. Ja näin. Että saadaan video sitten tunnille. Näin se menee. Tämmöistä tällä kertaa ja nyt. Tietokone auki ja videot koneelle ja ei muuta kuin kahvia ääntä kohti. Hyvää torstai päivän jatkoa kaikille näihin kuviin ja tunnelmiin.